Kiitos, kiitos läsnäolostanne, pohjalaiset lähimmäiset. Minä olen Teemu Keskisarja, teen kirjoja kuolleista ihmisistä. Normaalivuosina Aisa-parini sotahistorioitsija Eeva Tammen kanssa 100 luentoa kaikilla kolkilla isänmaata, mihin vain kutsutaan. Olen kirjoittanut elämäkerrat Mannerheimista, Aleksis Kivistä, suurista, hienoista suomalaisista. Leipäni tullut aina metsäteollisuuden, pankkien, vakuutusyhtiöiden tilaustöistä, joita en myöskään aiheena yleen katso. Talvisodasta vuodesta 18 monta kirjaa, mutta vanhin lempilapseni on rikoshistoria. Yliopistossa parikymmentä vuotta sitten tein kaikki opinnäytteeni rikoshistorian saralta. Aloittelin 1700-luvun irvokkaista seksuaalirikoksista, jatkoin leipätöiden ohessa erilaisia tutkimuksia kuolemanrangaistuksesta, kirvesmurhaajista, sarjamurhaajista. Mutta kaikille kyhäelmini ennen Kyllikki Saarta on ollut yhteistä se, että pysyttelen marginaaleissa. En halua rikoshistorioitsijana tonkia sellaista aihepiiriä, jonka rahvas tuntee iltapäivälehdistä, sensaatiolehdistöstä, jopa internetin keskustelupalstalta. Ajattelin, että se ei ole yliopistomiehen itseään kunnioittavan tutkijan sarkaa. Mutta joskus kuuluisimmat mysteerit ovat kuuluisia juuri siitä syystä, että ne ovat tavattoman tenhoavia, puolensa vetäviä. Eikä se johdu pelkästään journalistien, reporttereiden, viihdeteollisuuden salaliitosta, että me muistamme niin hyvin Kyllikki Saaren, Tulilahden, Budomin, muutamat muut. Häpesin tunnustaa sitä itselleni 45 vuotta, mutta kyllä minäkin olen joutunut Kyllikki Saaren mysteerin vangiksi jo pikkupoikana 70-luvulla lukemalla Nuhrusia, Alibeja, Nykyposteja, Hymy-lehteä. Ihan kunnianhimoisia tutkivan journalistin pläjäyksiä. En vähättele sitäkään aineistoa. Kyllikki Saari tutkimus kuitenkin kehkeytyi käyntiin sattumalta. Pari vuotta sitten olimme Eevan kanssa matkalle Kristiinan kaupunkiin luennoimaan suuresta Pohjan sodasta Murhanenkeli nimisestä kirjoistani, ja sitten Eeva pakotti minut tekemään 30 kilometrin koukkauksen Isojoen pitäjään Kyllikki Saaren suohaudalle. Ja se oli menoa. Ehkä ei niinkään suohauta minua kiehtonut ja vanginnut, vaan kirkkomaa. Kaikki Isojoen ihmiset, monen sukunimen tiesin lehtijutuista, monen vaiheita elämää kuolemaa saatoin vain arvata. Jäin Isojoella mysteerin vangiksi, enkä ole päässyt vankeudesta vieläkään, vaikka Kyllikki Saarin kirja on tullut painosta. Minä olen historioitsija. Jos haluatte minua joskus ärsyttää tai loukata, niin kutsukaa kirjojani True Crimeiksi. True Crime kuulostaa minun mielestä hömpänpömpältä ylikansalliselta sarjamurhaajaviihteeltä, millä ei ole mitään tekemistä akateemisen tieteen kanssa. En muista lukeneeni juuri mitään Wilde ja Jack-juttuja. Ihanteeni rikoshistoriassa ovat vanhemmassa suomalaisessa tutkimuksessa. Heikki Ylikankaan puukkojunkkaritutkimuksia on jo pikkupoikana ahminut ja syvästi vaikuttanut minunkin kirjoittamiseen, vaikka en tiedä, pitääkö Ylikangas tuota kohteliaisuutena vai herjana, jos vertaan häntä itsensä. Ylikankaalla, kuten muillakin suomalaisilla, vanhan liiton rikoshistorioitsijalla on samassa paketissa alkuperäislähteet, ankara lähdekritiikki, tieteellinen tulkinta, mutta kuitenkin myös tarina ja kirkas äidinkieli. Veri- ja aivoroiskeet eivät kiinnosta ketään. Sen olen huomannut tehdessäni suomalaisia sarjamurhaajakirjoja. Ei riitä yksinään maan historian tutkimuksen aiheeksi mässäily ja pöyristely. Sanoisin, että ihmishistoria
riippumatta onko aihe sotahistoriaa, metsäteollisuutta, Mannerheimia, Aleksis Kiveä vai rikollisuutta, niin se pitäisi olla realistisen maalarin taulu, jossa mennään yksilö edellä tilanteisiin, mutta jossa kehyksinä ovat jonkun paikkakunnan kuvaus. Ja pohjavärinä aina ajankuva. Yksityiskohtien tarkoitus ja merkitys tulee sitten ihmisten muotokuvista, jotka ovat taulun sisällä. Rikollisten, uhrien, todistajien, poliisin pään sisään katsominen on tärkeää. Rikoshistoria vanhoista mustavalkoisista valokuvista ja lähdemapeista alkaen on vähän samanlaista kuin tuijottaisit Mona Lisaa ja yrittäisit arvata ilmeen hymyn tai usein tuskan irvistyksen merkitystä. Mikä historian, rikoshistorian toivon mukaan erottaa true crimeista? Ainakin se, että lähteiden pitää olla viimeisen päälle kunnossa. Kyllikki Saari-tutkimusta varten palkkasin omista varoistani, en siis veronmaksajan piikkiin, kaksi apuria. Eeva Tammen, joka on sotahistorioitsija, maatalon emäntä taustaltansa, ymmärtää jotain 50-luvun miljöistä. Ja Kaisa Kauton, joka on kanttori ja perinjuurin verkostoitunut seurakuntiin, jotka oli tärkeitä lähdeaineiston keruussa minulle. Hyvin vaikea lähdetilanne ja pakko ottaa skarppi ote siitä syystä, että historiateos ei voi koskaan olla parempi, mielenkiintoisempi kuin lähteensä. Samanlainen sanonta, pankki ei voi olla kovin paremmassa kunnossa kuin asiakkaansa. Et jos historiateos vaikuttaa valtavasti mielenkiintoisemmalta, värikkäämmältä, jännittävämmältä kuin arkisto lähtee, niin silloin historioitsija on mokannut jotain ja säveltänyt omasta päästänsä tai lipsunut kaunokirjallisuuden historiallisen romaanin puolelle. Semmoiseen en halua sortua, koska minä olen yksioikainen tietokirjailija. Kaikki kirjani kertovat kuolleista ihmisistä, sisältävät niin tosia tarinoita kuin kirjoittaa osaa. Lähteistä vielä, ne asettavat rajoituksia rikoshistorioitsijan aiheeseen. En voi kuvitella kirjoittavani riviäkään Koskelan teinisurmasta tai edes kolumnia Anneli Auerista, Jammu Siltavuoresta, vähän yli neljännesvuosisadan takaisesta pedofiilimurhaajasta. Liian vereksiä aiheita, loukkaavat liian isoa joukkoa elossa olevia ihmisiä, ei ole tarpeeksi etäisyyttä objektiiviseen päättelemiseen. Ja Vuudonjärvikin on minulta suljettu mysteeri. Sehän tapahtui vuonna 1960 ja lähteet ovat vielä pitkälti salaisia, koska tutkinta on melko aktiivisesti auki. Sitä vastoin Kyllikki Saari 1953, aikajana 68 vuotta. Yksi tärkeimpi päätöksiä kirjan kirjoittamisen alkuun oli se, että tiesin tai Eeva mulle selvitti keskusrikospoliisin kautta, että lähteet ovat viimeinkin vapautuneet käyttökielosta. Sain ymmärtääkseni ensimmäisenä ihmisenä sitten 50-luvun lukee yhden pääepäilyn mielentilatutkimuksen, koska hänen kuolemastaan oli kulunut pitkälti yli 50 vuotta. Pääsin käsiksi myös sellaisiin seksuaalirikosten oikeudenkäynteihin, jotka oli pidetty 50-luvulla suljetuin ovein, mutta josta oli kulunut 60 vuotta. Ja mikä tärkeintä, KRP avasi minulle arkistonsa siitä syystä, että on hyvin epätodennäköistä, että murhaaja on elossa ja mitään teknillisen tutkinnan yksityiskohtia ei tarvitse salata ainoastaan potentiaalista tunnustajaa varten, siis erottaakseen oikein tunnustaja valetunnustajasta ja poliisi pitkän salasyksityiskohtia siitä syystä, että vain Kyllikin surmassa läsnä ollut voi ne tietää. Hyvä lähdetilanne, tavallaan 20 mappia KRP:ssä ja helppokäyttöisiä lähteitä, helpotuksen huokaus, konekirjoitettua suomea ja ruotsia jonkinmoisesti luetteloitukin. Verrattuna yhteen edelliseen aiheeseen, toiseen pohjalaisaiheeseen, suureen pohjansotaan, jossa lähde etsinä tuntui siltä, kun etsit neulaa
heinäsuovasta, joka on poltettu jo 300 vuotta sitten. Kyllikki Saaresta hänen myötäihmisistään pystyi sentään rakentamaan tosiolentoja ilman mitään luovaa päättelystä tai historioitsijan mielikuvitusta. Mutta keskusrikospoliisin aineisto ei meille riittänyt, vaikka sen selaaminen huolellisesti oli elämys. Huomasin jo sen aikana, että monet seikat, mitä me ajattelemme yleisesti tiedossa oleviksi, koska me olemme lukeneet ne 20 kertaa aktiivisesti tai passiivisesti sanomalehdistä, eivät perustu alkuperäislähteeseen vuosien 53-54 kuulusteluihin vai johonkin myöhempään legendaan. En minäkään väitä Kyllikki Saari-kirjassani löytäneeni absoluuttista totuutta, mutta seison kuitenkin 700 lähdeviitteeni takana ja seuraava tutkija saa kiinni siitä, että missä Teemu Keskisarja on töpeksinyt. Jollei absoluuttisesti totta, niin tutkimus on kuitenkin dokumentoitu. KRP:n aineiston lisäksi me yritimme maanisesti kaivaa lisää elämän historiaa Kyllikki Saaresta ja kustakin pääepäilystä. Eeva ja Kaisa jäljittivät vanhoja kansakoulun todistuksia, ylioppilaslautakunnan papereita, Helsingin yliopistosta jonkun verran kamaa. Sellaista rikoshistoriaa, joka oli tapahtunut 30 vuotta ennen Kyllikki Saaren surmaa, sukulaisten tekemiä ja kokemia asioita. Paljon lähteitä, joilla ei lukijalle ole kenties mitään väliä, mutta minulle se oli välttämätöntä. En halunnut tiputella päähenkilöitä valmiina muotteena H-hetkelle sunnuntaihin 17. toukokuuta 1953. Tahdoin ensin rakentaa kullekin karakterin, luonteet ja ominaisuudet, käsitellä heitä täysinä ihmisinä, joiden elämässä tapahtui muutakin kuin mahdollinen yhteys Kyllikki Saaren surmaan. Yritin koota lähteiden pienistä suikaleista kokonaisia ihmisiä ja siksi työnimenä oli pitkään Salatut elämät. Toki luovuin siitä ennen kirjan painamista TV-sarjan yhteyden takia. Mutta Salaiset elämät piti kyllä paikkansa tutkimuksen asetelmiin, miten vaikeaa on rakentaa ihmisistä kokonaisia. Miten pieni osa ihmiselämästä, miljoonasosa tänä päivänäkään digilaitteiden aikana jättää kirjallisia lähteitä jotakin kättä pidempää historioitsijalle. Arkistokaapeista paljastui luurankoja, kuten odottaa sopii tämmöisessä aiheessa, mutta paljastui myös hyviä asioita, jotka inhimillistivät pahoja tai pahannäköisiä ihmisiä. Sellaisia, joita lehdistössä on kenties nimeltä mainiton, solvattu 1950-luvulla ja sen jälkeen halvennettu epämääräisin perustein. Tunsin sympatiaa monia Kyllikki Saaren tapauksen epäiltyjä kohtaan. En tiedä, saako rikoshistorioitsija sillä tavalla tuntea. Mutta jotenkin, kun ihmistä kutsutaan lehdissä juopoksi, pikkurikolliseksi, laitapallon kulkijaksi, perversiksi, vanhaksi pojaksi, niin toiselta olemukselta hän oli kuitenkin sodan käynyt mies, joka teki 6 päivää viikossa erittäin kovaa työtä, vaikkapa metsäojurina, ja veti sitten 7. päivänä kännit omalla kustannuksellaan uikuttamatta mitään yhteiskunnalle. Ei tämmöiset henkilöt minun mielestä voi olla lähtökohtaisesti pahiksia, eikä heidän ihmisarvoansa tule suoralta kädeltä kuitata mitättömäksi. Kuka sen teki? Miten sen teki? Ja miksi sen teki? Ei nämä dekkarin kysymykset minun mielestäni ole lapsellisia. Historioitsija pohtii niitä ihan yhtä lailla kuin fantasiakirjailija. Annan kirjassa vastauksia tänä iltana, en niitä päästä suustani. Varmimmillani olen siinä kysymyksessä, että millaisia ihmisiä olivat Kyllikki Saari sekä päälinjojen, papin linjan ja ojankaivajalinjan epäilyt. Niistä vastauksista mä olen jokseenkin varma. Kirjan pohjaväri, ajankuva, 1950-luvun Suomi, mikä väri, ei ainakaan harmaa eikä verenpunainen. Vuosi 1953, mielenkiintoinen ajoitus rikokselle.
Hetki jälkeen sotien, hetki jälkeen 95 000 nuoren suomalaisen väkivaltaisen kuoleman murhenäytelmän, johon verrattuna korona on toistaiseksi pelkkä itikan pisto. Hetki jälkeen juoksuhautojen, hetki jälkeen tykistökeskityksen, monta vuosikymmentä ennen kuin sotatraumoihin oli keksitty psykiatreja ja psyykelääkkeitä. Kyllikki Saari lyhyesti eli ja kuoli myöskin sellaisessa ajassa, joka oli hetki jälkeen säännöstelyn. Ehkä me vanhoista valokuvista luulemme, että 50-luvun Suomi oli köyhä, mutta eivät hän 50-lukulaiset verranneet elämäänsä 2020-lukuun, vaan 40-lukuun ja 30-lukuun. Hetki jälkeen kahvin korvikkeen, hetki jälkeen elintarvikekorttien, joita painettiin kymmeniä miljoonia 50 tuotteesta, hetki jälkeen ostokiellon alaisten polkupyörien, joiden renkaita Katajainen kansa valmisti Katajasta. Kyllikin surma sattui myös hetki jälkeen tanssikielon. Tällä on merkitystä sunnuntaihin 17.5. Sota-aikana ja vielä vähän sen jälkeenkin Pohjanmaalla kaukana 500 kilometrin päässä rintamasta lavoja oli ympäröinyt piikkilanka-aidat, koska tanssiminen loukkaa sankarivainajia tai saattaa kiusaukseen elävien sotamiesten lesket. Ja kuitenkin Kyllikki Saaren surma sattui taitekohdassa myös hetki ennen lypsykonetta, hetki ennen moottorisahaa, hetki ennen kaupungistumista, hetki ennen Ruotsiin muuttoa, hetki ennen yksityisautoilun valtaisaa suosiota ja hetki ennen kulutuskulttuuria ja hetki ennen rock'n'rollia. 53 ei yhtään tyhjänpäiväisempi vuosi kuin olympiavuosi 52. Siihen voi ja kannattaa uppoutua, ken arjen historiasta tykkää. Ja tässä ainutkertaisessa hetkessä kellot pysähtyivät 17. toukokuuta 1953. Pysähtyivät historioitsijan kannalta siksi, että 5000 Isojoen asukkailta, muilta eteläpohjalaisilta, kysyttiin, mitä teit 17.5., missä olit töissä, myymälöissä, mitä harrastuksia puuhasit, mitä olet kuullut naapureidesi tai kavereidesi silloin puuhalla. Ihmeellinen aineisto, keskusrikospoliisi tahtomattaan kasas 20 mapillisen yhden päivän romaani ihmiset kevät yössä, kevät päivässä. Todellakin vangitsevaa kamaa, ikään kuin kadonnutta aikaa etsimässä kahden sukupolven takaisesta Suomesta. Kirjani toisena työnimenä oli Tapahtuipa kerran Etelä-Pohjanmaalla. Kehyksinä ihmishistorian taululle Isojoen pitäjä, josta minulla ei ollut mitään käsitystä ennen kuin Eeva pakotti minut sinne autoilemaan pari vuotta sitten. Millainen oli Isojoki vuonna 1953? No vaikka millainen, ei tee oikeutta reportteriden jutut Helsingin Sanomiin, Ilta-Sanomiin, että onpa hiljainen syrjäinen pitää, jos sulkeutuneita ihmisiä ei yhtään nähtävyyttä ja täällä ei ole koskaan tapahtunut mitään muuta kuin Kyllikki Saaren murha. Monta adjektiivia tulee mieleen, kun uppoutuu tuohon yhden päivän romaaniin. Isojoki oli työteliäs. Käytännössä katsottuna kukaan ei elänyt kunnan kustannuksella. Ikäloppuja vanhuksia oli mitätön prosentti suhteessa nykyaikaan. Isojoki oli tavallaan viinaan menevä, niin kuin monimaalaispitäjä 50-luvun alun Suomessa. Älkäämme sitä moralisoiko. Käytännössä vallitsi maaseudun kieltolaki, lähin alkoi Kristiinan kaupungissa ja miljoonat suomalaiset tekee 6 päivää viikossa raskasta työtä, ansaitsevat silloin tällöin kännin irtioton arjestansa. Minusta ei ole häpeää, että Isojoki keittivät pontikkaa tai valmistivat sahtia ja olivat silloin tällöin tiedottomina Pilsneribaarissa omista eväistä. Isojoki oli myös uskonnollinen, joskin erätysliikkeet eivät ole valtionkirkon vihollisia, vaan liittolaisia, aika maltillisia muihin Pohjanmaan pitäjiin verrattuna. Ja Isojoki oli erittäin tanssivainen, siis myös selvinpäin ihmiset panivat jalalla koreasti. Yksi adjektiivi Isojoesta 53 ehkä koko eläväinen pitäjä.
Väkiluku oli 6800, mutta väkiluku on vain numero, niin kuin Suomen väkiluku, 4,1 miljoonaa. 50-luvulla ihmisistä oli liikkeessä ja liikutuksessa, toimissaan, riennoissaan ylivoimaisesti suurempi osa kuin tänä päivänä. Mehän enimmäkseen jo ennen koronaa istuimme sunnuntaisin tai arkipäivinäkin auton ratissa, telkkarin ääressä tai kyhjötimme internetistä. Mutta 50-luvun alun Pohjanmaasta lähteet kertovat, miten ihmeen eläväisen kuolevainen miljöö tuolloin oli. Sekä hyvässä että pahassa 50-luvun ihmiset olivat väkevämpiä ja sakeampi kuin meikäläiset tänään. Kaikki tunteet tulivat vaimentumattomina. Tuo tausta on tärkeä, kuka sen teki kysymyksessä. Jos sunnuntai-iltana 17.5. vuonna 2021 tai mikä tahansa kevätpyhä, poliisi pysäyttää 100 valvontakameraa Vaasassa kello 22.40, niin mitä niistä näkyy? Autoja ajaa ohi, digitaalista liikennettä joka suuntaan, mutta hiljainen on kylätie maalaispitäjissä sunnuntai-iltana. Sitä vastoin sama kirjallisten lähteiden pysäytyskuva vuonna 1953 pienessä pitäjässä useita satoja nuoria, vanhoja ihmisiä, eukkoja, neitokaisia, nuoria ja pikkulapsia elää hetkistä hetkeä kevätillan hämärässä kuin viimeistä päivää, jota muutama tunti erottaa maanantai-illasta arjen työstä ja putasista, lokasista hommista. Tämä H-hetki oli hyvin kiinnostavaa kuvata Kyllikki Saari -kirjaani. Kyllikki Saari, kaikkien aikojen tutkituin pohjalaisneito. Olisikohan peräti kaikkien aikojen tutkituin suomalaisneito, ei tule muitakaan ehdokkaita mieleen. Mutta tavallaan tyhjästä on paha nyhjästä. Vaikka KRP:ltä on 20 mappia, niin Kyllikki Saarelta ei säilynyt itseltänsä päiväkirjaa. Jos semmoinen oli, tuhottiin keväällä 53 kuoleman jälkeen. Hyvin vähän yksityiskirjeitä, puolen tusinaa ystäville lähetettyä. Kuulusteltujen luonnekuvauksia on paljon, mutta niissä näkyy vainajan kunnioitus tai muuten vain pidättyväinen asenne. Hankalahko tilanne, mutta kuitenkin aineisto riittäisi, että voi kiinteyttää Kyllikki Saaren tosiolennoksi. Hän ei ole pelkästään myytti tai eteerinen pyhimys. Millainen ihminen oli Kyllikki Saari, talollisen tytär Auli Kyllikki Saari? Miellyttävän näköinen. En perusta tätä väitettä pelkästään mustavalkoisiin valokuviin, vaan hänen naapureidensa aikalaistensa kuvauksiin. Sievän ja kauniin rajoilla, puoleensa vetävä. Hyvästä talonpoikaisperheestä, mutta ei mitenkään säätyrajoja ylittävän rikas. Kiva, ystävällinen luonne, empaattinen ihminen. Hyvin ystävällisesti kohteli lähimmäisiänsä. Pidetty, mutta ei minkään piirin keskipiste, ujo, mutta ei täysin sisulton tai ylettömän arka. Hän oli hyvin uskonnollinen, uskonto oikeastaan hänen ainoa harrastuksensa, mutta ei silti kiihkoilija tai fanaatikko. Hänellä oli useita ystäviä, ei läheskään syrjäytynyt. Työpaikka kirkkoherran virastossa, ihan hyvä duuni vuonna 1953, jolloin naisten paperitöitä ei maalaispitäjässä ole muutama tarjolla. Ja Kyllikki Saari jäi kesken. Hänellä oli tavoitteita ja haaveita aikuisuudesta ja hänellä oli myös salattu elämä. Hän oli semmoinen teini, jota nykypäivänäkin varmaan löytyy. Hän kätki jotain sydämeensä, tietyistä asioista ei puhunut, ei varsinkaan vanhemmilleensa ja sisaruksille, eikä myöskään parhaille uskotuille ystävillensä. Mistä syystä Kyllikki Saaresta tuli kaikkien aikojen muistetuin pohjalaistyttö? No, kohtalossa oli tiettyjä tajuntaa jysähtäviä yksityiskohtia. Paluumatka hartaustilaisuudesta on viimeisenä matkana ihan eri asia kuin menomatka baariin. Hän oli siis samaistuttava uhri ja Mimmi Saari antoi kasvot monien äitien pelolle ja tuskalle. Pahin asia, mitä voi tapahtua kenen hyvänsä sukulaislapselle. Mutta sittenkin
Lehtien lukijat vuonna 1953 eivät ostaneet isänmaallis-kristillis-moraalista opetuskertomusta. He ostivat mysteerin. Yksinkertaiset puitteet. Minua ei ainakaan kiinnosta tulevaisuudessa tai avaruusaluksella sattunut henkirikos. Kyllikin on pelkistetty ja siksi se on niin kovaa kamaa. Kevätilta, tyttö, polkupyörä, maantie, metsä. Aivan yksinkertaiset lavastukset ympärille. Ja kuitenkin mysteeri haarautuu kaikkialle ja se on lopulta yhtä monimutkainen ja selittämätön kuin elämä. Mikä ihmissuhdeongelma Kyllikki Saarta piinasi elonsa viimeisinä viikkoina? Mitä hän katki sydämeensä ja mitä hän pelkäsi sunnuntaina 17. toukokuuta 1953? Reipas, urheilullinen, kovakuntoinen tyttö, joka kaikki työmatkansakin pyöräili samaa reittiä. Miksi hän kahdelle tai kolmelle ihmiselle viimeisenä sunnuntaina sanoi, että mua pelottaa paluumatka Kortteenkylästä hartaustilaisuudesta kotiin? Vuosisadan rikos. Siihen kuuluvat Isojoen pitäjän ihmeelliset ihmiset, jotka arjessa ovat varmaan näyttäneet ihan tavallisilta talonpojilta ja emänniltä, vuokra-autoilijoilta. Mutta sitten tuossa yhden päivän romaanissa loputtoman yksityiskohtaisessa aineistossa muuttuvatkin kummajaisiksi tai paholaisiksi. Nämä isänät, sekatyömiehet, uskovaiset, pontikankeittäjät, papit, pipit, koko elämä, joka kihisee siinä puolittain näkyvänä ympärillä. Huomasin senkin, että vuoden 1953 Suomessa oli Ylen sosiaalinen media paljon sosiaalisempi kuin tämän päivän Twitterit ja Facebookit. Miten valtava kyky ihmisillä oli lukea ilmeitä ja ajatuksia ja eleitä, kuulla semmoisia sanoja, jotka olivat vielä kielen päässä. Kaikki tietävät kaikesta kaiken, huhuovat ja juoruovat, vastavoimana vaikenevat ja sitten elävät omaa salattua elämäänsä, johon Kyllikki Saaren kohtalo kietoutuu. Vuosisadan rikos oli kohtuuton haaste maalaispoliiseille ja kaupunkilaisillekin, jotka eivät olleet mitään komissaariopalmuja. Poliisin koulutus oli suunnilleen sitä luokkaa, että kansakoulu, aliupseerikurssi, kenties kuulunut 30-luvulla suojeluskuntaan, toiminut vapaa-palokunnassa, komissaarioilla tietysti vähän enemmän, mutta eivät hekään varsinaisia salapoliiseja älypäitä olleet. Ja yleensä poliisitoiminnan haaste oli 50-luvulla ihan sama kuin tänä päivänä. Salapoliisitaitoja ei tarvita. Jore puukotti kartsaa huikan takia ja vaimonkuristaja löytyy siitä vierestä katuvaisen näköisenä. Ei silloin tarvita 600 hengen vapaaehtoisen etsintöjä tai jotain poikkeuksellisen monimutkaisia kuulustelumenetelmiä. Ei tarvita edes sormenjälkiä tai aihetodisteiden analysoimista laboratoriossa. On ymmärrettävää, että poliisi sössi tuo vuosisadan rikoksen, jota tapahtuu vain kerran vuosisadassa. Mutta kyllä aikalaisilla oli jo perusteet arvostella, kritisoida poliisia mokaamista, koska jo tuon ajan tutkimusoppaat neuvovat, että rikospaikan töhriminen, sottaaminen, tramppaaminen on pahin virhe, mitä poliisi voi tehdä. Huonon kuulustelun voi aina uusia, epäilyn voi pistää puhumaan uusia, mutta jos sä hajotat rikospaikan, niin millään ilveellä edes nykytekniikalla ei sitä pystytä rekonstruoimaan enää kasaan. Poliisi ensin otti huolimattomasti talteen Kyllikki Saaren kengät, sitten jynssäs vesikasveista puhtaaksi polkupyörän, joka oli löytynyt suosilmäkkeestä, ja viimein tärkeimmät todistuskappaleet Kyllikki Saaren suohaudan ja ruumiin kovaa korrasella käsittelyllä ja onnistu puhdistamaan johtolangoista. Ja harmittaa myös, että poliisi ei ottanut oppia 1600-1700-luvun nimismiehistä, lautamiehistä. Heillä oli tapana, jos metsästä löytyy ruumis, niin rynkyttää lähimpien mökkejen ovia saman tien ja ensinnä tietysti pahamaineisten, jossa on viinankeittäjiä ja muista väkivaltarikoksista tuomittu. Ei voi olla tuollaisella aggressiivisella menetelmällä. Kyllikki Saaren tapauksen ojankaivaja linja olisi edennyt nopeammin kuin se sitten eteni.
Mutta edes nämä vanhat metodit eivät olisi voineet auttaa poliisia papin linjassa, joka mun kirjassa piirtyy aika keskeisenä. Pastori Kaukovoitto Kanervo oli Kyllikkisaaren rippi-isä, työnantaja. Häntä ei vuonna 1953 juurikaan kuulusteltu, seuraavanakin vuonna vain pintapuolisesti. Hän nousi keskiöön vasta 2,5 vuoden kuluttua sattumalta, kun jäi toisesta seksuaalirikoksesta kiinni Parkanossa ja Kihniössä. Kanervoa papillin ja suojasivat liian pitkää stereotypiat. Eihän hengenmies voi tuommoista. 50-luvun Suomen kielessäkään ei ollut sellaisia sanoja kuin pakottaminen seksuaaliseen tekoon tai seksuaalinen hyväksikäyttö, joiden uhriksi Kyllikkisaari siis joutui. Ja papilinja jää aikalaisilta vähälle siitäkin syystä, että usein nämä ilmiannot, että pappi on viina naisiin menevä, niin kuitattiin sillä, että mutta hänellä oli alibi sunnuntaihin 17.5.1953. Tuon alibin minä ja apurini Eeva Kaisa arkistoissa onnistuimme käytännössä katsottuna kumoamaan. Hän oli siis surman tapahtuma-aikaan väitetysti Merikarvialla 50 kilometrin päässä Isojoesta. Mutta niistä lisää tuossa kirjassa. Varon tässä luennossa juonipaljastuksia, mutta heitän teille ilmaan 5 avainkysymystä, joihin voitte yrittää vastata sen jälkeen, kun sana on vapaa tai sitten luet tuonne kirjan. 5 kysymystä, jotka minua ja Eeva Kaisaa eniten mietityttävät, olivat ensinnäkin Kyllikkisaaren kuolinsyy. Aina sanotaan, että Kyllikkisaari ei ollut raskaana, mutta ruumiinavaus 5 kuukautta maatuneesta ruumiista ei osoita alkuaikojen raskautta alkiota suuntaan eikä toiseen. Voiko ruumiinavauksesta päätellä, mihin Kyllikkisaari kuoli? Puhuttu elävältä hautaamisesta, kuristamisesta, suoveteen hukkumisesta ja vaikka mistä. Mutta ainoa varma seikka ruumiinavauspöytäkirjoissa on se, että Kyllikkisaaren oli osunut tylpän esineen viistoisku, joka oli murskannut hänen poskensa ja nenänsä. Siis yksi täysin kuolettava isku, ei mitään muita vammoja, ei edes siis mitkä kertoisi raapimisesta tai raiskauksessa vastustamisesta. Ja mitä tämä teidän mielestä todistaa? Oliko hänet tappamalla tapettu, lyömällä vastapalloon, siis heti saman tien tappamisen tarkoituksessa polkupyöräilijä, joka tulee 30-40 hämärällä metsätiellä. Toinen kiperä arvotus, Kyllikkisaaren kengät. Ne löytyivät hetki ennen ruumista, mutta kuitenkin 4 kuukautta katoamisen jälkeen hyvin läheltä maantietä, kaikkein todennäköisimmästä paikasta, jonka etsintäketju tuli 3-4 kertaa trampannut ja epäviralliset etsiskelijät vielä useimmin semmoista kohdasta, johon oli muutama viikko surman jälkeen istutettu metsää. Eli mitä todennäköisemmin kengät eivät olleet vielä touko-kesäkuussa siinä. Eli mistä ihmeen syystä joku toi Kyllikkisaaren kengät jälkeenpäin rikospaikalle, hautapaikan viereen? Kyllikkisaaren hauta. Aikalaiset pitivät sitä taideteoksena. 8 symmetristä neliötä turpeesta semmoisella ojapiirtimellä leikattua, niin tiiviit saumat, ettei siihen mahdu edes lapio väliin. Ja hyvin täsmä sijainti suon ja kankaan välissä. Todistaako tämä, että tekijä oli väistämättä paikkakuntalainen? Todistaako jopa, että tekijällä oli pioneerin koulutus tai muuten kokemusta tuommoisista kätkentäoperaatioista? Sen kyseenalaistan kirjassani, ja ennen kuin vastaatte siihen omassa päässä, niin miettikää, että tässä salissa kukaan ei osaa kaivaa semmoista hautaa, mutta 50-luvun Suomessa oli useita satoja tuhansia nuoria miehiä, jotka olivat monta vuotta kaivanneet ja hautoja ja juoksuhautoja. Ehkä se ei ollut yliluonnollinen suoritus. Näre! Suomen rikoshistorian omituisin puun palanen. Metrin mittainen mänty, joka oli tökätty Kyllikkisaaren haudalle ehkä jo keväällä, mutta jälkeenpäin sitä oli kierretty syvimmälle siitä syystä, että ruuminavaus osoitti mänty. Näre oli lävistänyt Kyllikkisaaren vatsan peitteet, joka kävi päinsä vasta pitkälle maatuneelle
ruumiille. Eli mistä syystä rikollinen palasi rikospaikalle monen kuukauden kuluttua ja kohenteli sitä haudan naamiointia, vai oliko se näre männyttömänä päinvastoin huutomerkki, jonka tarkoitus on johdattaa etsijät ruumislöytöä, että Kyllikkisaari pääsee siunattuun maahan. Viimeinen arvotus, yksityiskohta, joka minulle valkeni kaikkein viimeisenä. Poliisi on niistä tutkintapöytäkirjoista vetänyt mustalla yli erilaisia lauseita, joita ei saa päästä julkisuuteen. Ja ne mustat kohdat on koko ajan vähentyneet, että 90-luvulla päästetään julkiseen tuuteen tämä, 2000-luvulla tuo ja 2010-luvulla jo melkein kaikki. Ja viimeinen mustattu, viimeinen huippusalainen yksityiskohta, joka minulle annettiin, se oli vasta tänä keväänä, oli tämmöinen omituinen. Eli siis tämän seikan poliisi on viimeisen saakka halunnut säilyttää vain murhaaja itsensä tiedossa. Kyllikki Saarella, kun hänet ruumiina nostettiin suohaudasta ja nimismies kovakouraisesti retuutti, niin nimismiehelle jäi käsi käteen. Eli käsi irtosi ja siinä kädessä oli villa sormikas. Mitä tämä tarkoittaa? Kyllikki Saarelta puuttu muun muassa kello ja pikkuhousu, mutta villasormikas oli jäänyt käteen. Viittaako tämä siihen, että hänet oli tappamalla tapettu saman tien? Viittaako siihen, että hän oli jossain sisätilassa vielä Kortteenkylän kansakoulun jälkeen tai autossa? Pohtipaapa sitä. Johtolangat puhuvat jonkinlaista käsittämätöntä selkokieltä, jonka ymmärtäminen on pienestä kiinni. Minä ja apurini Eeva ja Kaisa mietimme näitä seikkoja kirjaimellisesti päämme puhki. Se sekoamisen vaara vaani mysteerin vankeja. En halveksi tilaustöitäkään, mutta helpompi päästä eroon jostakin sellun keitosta tai henkivakuutuksesta ja käydä nukkumaan ja viedä lapset leikkipuistoon, kun tästä Kyllikki Saari imee niin totaalisesti omaan painajaismaiseen mysteerin maailmaansa. Siitä ei Eeva ja Kaisakaan päässeet hevin pois omiin leipätöihinsä ja perheen pariin. Vangitsevuutta kuvaa sekin, että meidän kolmen tutkijan päät puhkesivat työryhmän keskinäisissä kiistoissa. Kävi niin, että me kaikki kolme päätutkijaa olimme kirjanteon alkajaisiksi jo eri mieltä. Yksi kannatti ojankaivajalinjaa, yksi papin linjaa ja kolmas jotain muuta. Ja tutkimusprosessin aikana kaikki käänsivät takkinsa, vaihtoivat eri linjoihin, mutta lopussa olimme silti erimieliset. Eli meillä kolmella ei ollut yhteistä murhaajaa. Kirja tuli painosta, niin olimme siis erimieliset mysteerin ratkaisusta. En usko, että historioitsija voi siinä mielessä saavuttaa absoluuttista totuutta. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että rikoshistoria olisi hömppää ja kuka sen teki kysymys täysin kielletty. Edelleen uskon, että jos yhteiskunta katsoisi kansalliseksi merkittäväksi oli Kyllikki Saaren kohtalo ja minulle annettaisiin rajattomat reservit, erilaisia tiedemiehiä, metallinpaljastimia ja kaikki pirongilaatikot, jotka ei julkisissa arkistossa käännettäisiin, niin kyllä mä pystyisin todistamaan epäilyksemme. Ja meidän viimeisiä tutkimushankkeita puolivakavissa on ollut tämmöinenkin, että pappi Kauko Kanervon hauta Parkanon kirkkomaalla pitäisi avata. Ei DNA-tutkimusten takia, vaan siksi, että Kanervolla on haudassa muovinen jalkaproteesi ja sitä proteesia me sovittaisimme rikosmuseossa sukkaan, joka löytyi vuonna 1953 Kyllikkisaaren kengästä, siis miesten sukkaa, jota oli pätkitty ja muotoiltu kenties tuon jalkaproteesin muotoiseksi. Kaikki mahdolliset lähteet kävimme mitä inhimillisesti mahdollista ja puntaroimme niitä lähdekritiikillä, historian tutkimuksen menetelmillä. Sain paljon selville, pystyin todistamaan jotakin. Käsittääkseni hakkasin alas harhaluulojen metsän, mutta sen tilalle verso uusien kysymysten vesaikko. Minä tiedän talollisen tytär Auli Kyllikki Saaren kuolemasta enemmän kuin kukaan elossa oleva ihminen, mutta
en tiedä yhtä paljon kuin Jumala. Mysteeriratkaisussa minä siirsin tuomiovaltaa lukijalle. Se on ainoa eettisesti kestävä vaihtoehto. Historioissa ei ole tuomari, historia ei ole oikeustiedettä, historia ei ole dekkaria, historia on historiaa. Historioitsija ei tuomitse eikä vapahda. Historioitsija tekee kuolleista ihmistä kirjoja niin tosia kuin osaa. Minun tuntoni on tässä tutkimuksessa puhdas. Minkä kirjoitin, sen kirjoitin. Kiitos.